Se on JOTV. Keissikalenteri, morjesta moi, 17. päivä, viikko, jouluun. Suorastaan järkyttävä, jännittävää. Hei, me ollaan taas täällä valimassa bokseja. Silloin me availlaan bokseja. 720. Pienemmittä puheitta. Tätä voi kuulemma pyörittää. Ja silleen saa parempaa luuttia. G-Pro Wireless pyörittää mulle. No ei kyllä tiiä. Scar 20 Assaultin. No, on se rumma. Oikein kiva. Sitten tavataan tommonen vaaravyöhykän laatikko sitten kaveriksi. Tai vaikka toi tosta. Ja se on AK-47 Asimov. Pakko olla. En näe mitään muuta vaihtoehtoa. Jos pyörittää tosi kovaa. Kauheasti menee pinkkejä violetteja ja MP9 Modest Threat. Ai, ai. On se sellaista. Tällä kertaa näin kaksi keissiä auki ja kuraahan sieltä tuli. Assaultia ja MP9. Mut tos 20 teoria siihen on. Assaultti on ihan ok mappi. Silloin kun Koltissa oli vielä Scope, silloin sitä pelattiin. Tällä kertaa se oli päivä 17. Jos tykkäätte videoista, niin heittäkää like. Subscribe on muuta, näitä saa enemmänkin näitä videoita. Ja tätä jatketaan aina jouluaattoa asti, milloin tehdään vähän spessumpaa hommaa. Kiitos, että jaksoitte katsoa ja palataan asiaan.